Pari tuntia meni, kun saasin 80 metriä lankkua. 3 pallia villaa ja pitäisi tehdä 18 kappaletta niitä passotreppejä. Kyllä saa aina hengitellä noita villahommia. En tiedä, onko tämä oikein päin, mutta kyllä vähän suojaa. Nyt kun on todettu, että mittaukset meni oikein, niin otetaan pois. Tässä on valmis viiva metrin kohdalla. Tsekku vaan leikellä. Passotreppikehikko number one. Noniin, siinä olisi villa. Periaatteessa tämän voisi näin ripustaa seinään ja tämä olisi kaikin puolin valmis. Mä mietin vaan, että olisikohan olemassa jotain niin semmoista ohutta vaikka muoviverkkoa tai semmoista. Voisi laittaa tänne taakse pikkasen niin kuin tukemaan tätä ja ehkä myös suojaa, niin kuin jos näitä joutuu liikuttelemaan. Niin. Seuraavaksi pitäisi kasata kirjahylly ja semmoinen pieni kärry. Huomenna pitäisi tuoda kamat jo tänne nykyiseltä studiolta ja muuten kotoa ruveta tuomaan valoja ja muuta tarvikkeita, niin saadaan pikkuhiljaa tämä ihan oikeasti käyttöön. Eli semmoinen loppurutistus menossa. Sen taas päivä sain tuon hyllyn kasattua tuohon taakse, niin kuin näkyy, ja sitten just sain asennettua tuommoisen vaijerin tuohon verhojuttuun. On niin haastavassa mestassa, että kokeilen, että olisiko tuommoisen, kestääkö tuommoinen vaijeriviritys niin kuin, vai ei, mutta ehkä mä olen aika luottavaisin mielisen suhteen, mutta pistetään tältä päivältä tätä homma pakettiin, että huomenna sitten muutetaan. Sitä vaan kertyy nyt, kun tätä studiolta kamaa taas otti kantoon, niin kaikenlaista. Muuttois takana huone on täynnä romua. Jatketaan huomenna tavaroiden paikalleen pistämistä. Pikkasen jo alustavasti tehnyt tähän musiikkipuolta. Akustiikkaverho on laitettu sille seinälle. Ja katossa niin kuin näkyy akustiikkalevyt. Tuohon hyllykköön tulee varmaan joku kangas ja ehkä jotain, en tiedä tuleeko jotain äänieristystäkin. Tässä on mun videopuoli, videokorner. Siinä on kaikenlaista viritystä. Täällä on lähinnä kausta. Mä keksin nämä hyllyt just. Nämä on ihan sikakätsyjä. Sä oot järkevästi kamat, niin mä vielä olen laittanut kiinni toisiinsa, kun mä vähän suunnittelen. Että mikä sisältää mitäkin ja mihin hyllyyn ne laitetaan ja muuta. Ja mä ajattelin tähän nurkkaan tehdä tästä pöydästä, mikä tässä on semmoinen joku podcast kautta muu niin kuin semmoinen kulmat siihen valmiiksi mikit ja muut. Ja tänään mä välttämättä hirveästi ehtii laittaa, kun nyt pitää lähteä kotiin käsittelemään terassi.